Moi. Eka päivä takana. Muut on tuota sammunut ja tai nukkuu muuta vaan. Yksi on ehkä erilaisiksi, mutta sanotaan. Sain syötyä tuota hampurilaisen 14 tunnin. Viimeisen syömisestä on yli 14 tuntia. Nyt mä sain viimeksi syötyä. Ja tuota, terapia on niitä lääkeet ottanut ja tuota, jos vähän ottaa noita vielä kekätysjuomaa, Coca-Colaa ja alkaa pikkuhiljaa rauhoittua noita yhden menoksilta. Voin sanoa, että on ollut kyllä helvetin tuota, raskas päivä. Eikä paimentaa tuota yhtä sankaria, että on kännissä ja näin. Niin, se oli hyvin saiva. Käytiin tuossa Haaparannassa tuota pyörähtämällä. Se aloitti siellä sen viime ryppäämisen oikein kunnolla. Ja tuota, sittenkin täällä oli jo hyvin hyvä se kuosissa, tai niin kuin tässä lepille. Saatti sen nukkua, se toinen aloitti. Puolittaisessa se kännisekoilu. Viimeksi kun päästiin tänne mökille, niin voi Jeesus, kun oli hyvä oikeasti. Mikä olo, kun sain noita syödä monen tunnin, monen kymmenen, niin yli 10, niin yli 14 tunnin jälkeen. Niin. Huhhuh. Nyt on ihan hyvä, no tuolta. Noita rauhoittua ja vähän aikaa somettaa puhelimella ja puhua niitä näitä ja vähän avautua tuona joillekin, jos on ollut mahdollista. Peitulla ei tule itselle tuo, että kaksi tyynyä, mutta ei ole tyynylinnoja, mutta eikä se haittaa. Siitä useampi vuosi, kun mä kävinkin tässä tällä levillä ja nyt mä oon uudestaan täällä. Oli mukavaa tulla ja huomenna olisi valokuvaus vähän enemmän. Ja enemmän kuin nyt mä tulin tullessa. Mä valokuvasin muutaman kuvan ja leikottin videon, mutta tälle samalle videolle aikaisempana versiona tuota leikattuna. Ja niin. Jos huomenna ottaisi vähän enemmän videoita ja kuvia. Liittää tähän samalle videolle. Puolella meillä pitää kaikki leikata. Ihan niin kuin mahtavaa tulla tänne. Oikeasti mukavaa noita, kun nyt noita pääsee rauhoittua. Ja levähtää kunnolle. Enkä laita kyllä huomenna aamussa kyllä puolin soimaan. Mä nukun niin pitkälle, kun voi jaksaa. En tiedä, mitä huomenna keksitään. Varmaan menee toi vuosi tuosta ajomatkasta. Tällä viikolla pitäisi käydä Nurkamissa ja Nurkamista menee yli Norjaan ja vähän katson sen Norjan puolta ja tee varmaan sieltä Nurkamista tai mistä nyt mennäänkin Norjan puolelle, niin pari videota tai yksi video tuota, ja kuvaa niin videota kanssa ja tämmöisen samanlaisen videon kuin tämä ja semmoisen erilaisen, että mä kuvaamaan maisemia sun muita. Lääkeet on tosiaankin mukana varuilta ja dosentti on, mutta sitten ne omat lääkkeetkin, tai niin kuin nuo lääkkeetkin on mukana. Ja sampo toi vähän enemmän ja vähemmän vaatetta, että yhtään tiennyt, minkä ilmat täällä on tuota, tällä viikolla, niin piti varautua vähän paremmin. Tämä media ja valokuva, se mediakalusto on aika hyvin ja media tuota, hanskat, eikö nuo media-hanskat, kun nuo valokuvaushanskat hain tuossa Oulusta, joka oli Fotonortikilta. Ja mä voin sanoa, että se oli ensimmäinen viimeinen kerta, kun kävin Fotonortikilla. Se asiakaspalvelu oli aivan niin kuin tympiää ja töykiää. Ja tuota, ei ollut tiskissä, ei ollut mitään mainintaa, että ei ole käteinen käynyt. Mä en menisi se tiedä, kun tuota 300 euroa tuota käteisenä niin ei käynyt, niin piti kortilla maksaa noita
kaikki, niin tuota, meni tili tyhjäksi melkein. Sitten mä tässä Kittilässä, eikö tuossa tällä Leville tuossa talletin ne 300 euroa, mikä mulla oli käteisenä niin tilille, nyt mun tilille. Ja parempi olla tilille kuin että se, että käteisenä, kun menee melko hyvin, menee sun käteisenä. Yhdestä mä voin nostaa hattua itsellä, että oli ihan parannassa ja oli 20 oli isolla batteria tai monsteria, niin pystyi kävelemään ohi. Että kyllä mä kävin katsomassa ja laskin, että paljon kannattaako ostaa, mutta en muuten ostanut. En todellakaan, en tölkkiä. Ainoa mitä mä ostin, tai niin näin, sain tämmöisiä näin, ensin pomolta sain kaksi, että on toinen. Tuota, noita, näitä kyytiläisiä, ketä mä oon pari, muutama sain tuota, niin sit mä oon niitä sitten juonut pikkuhiljaa. Ja on mulla kolme energia, iso energiajuoma, mikä on Suomen puolta ostettu, tuli jääkaapissa, että huomista varten, että se on sen noita monster-energiajuomia, mutta pitäisi oikeasti vähän vähentää noita energiajuomia juomista ja urakalla ja karsia ja kovalla kädellä. Mutta kaikki aikanaan, mutta jos mennään toiseen aiheeseen, niin tämä mökki on aivan sikasiisti. Täällä on yksi hengen sänky on tässä näin ja kaksi huoneita tuolla. Ja tämä on niin olohuoneessa tämä näin. Ja tuossa on iso keittiö ja tuota, iso sauna ja pesuhuone on. Ja huomenna sitten vähän otetaan iisimmin. Palokuva ja niin kuin kannaa tapani mukaan, niin tuota, joka paikkaa kameraa ja ottaisi kuvia ja tekisi niistä semmoisen videokuvakollaasia. Katsoisi vähän, että miltä tämä kittiä näyttää nyt päivävalolla, kun silloin kun me tultiin, niin rupesi hämärtyä aika kovastikin. Mä en sen tiedä, onko täällä Lapissa se kaamos jo alkanut, että ei johtuiko siitä vai mistä, mutta joo, tuota, ja sitten noita, tuossa ruokaa, mistä me haettiin, niin oli Pirkkalasta kun oli yksi ja toisesta mä en muista, mutta Pirkkalasta oli ainakin, eikö Pirkanmaalta oli, noita. Pirkanmaalta oli yksi, niin oli vähän mua nuorempi, mutta vissiin 24, kun se oli, oli siinä työmaalla, että se oli niin 2 viikkoa töissä täällä vissiin ja viikko kotona ja nyt se oli niin viikonloppuun vapaat ollut. Ja tosiaankin jos miettii, niin huomenna on sunnuntai, kun mä oon vähän päivissä sekaisin, kun perjantaina olin kotona ja tuota eilen, eikä lauantaina eilen, tuota lähdettiin tuota useittain omaisen ajaahan ja täällä me oltiin 6 maissa, kun me oltiin täällä. Monta pysähdystä tuli otettua. Ja kuitenkin tultiin perille ja laitettiin pääosin niin tavarat tänne mökille ja lähdettiin uudestaan liikenteeseen. Ja käytiin yksi tuttu tuosta Kittilästä hakemassa. Ja se on täällä nyt tuossa, nukkuu tuossa vähän matka muutaman metrin päässä. Ja mä vielä valvon tässä näin. Korotan, että iltalääkäri pian vaikuttaa. On ottanut niitä lääkkeitä näin, mutta ei nyt varmaan ihan paras mahdollisuus, otin Coca-Colan kanssa, mutta tuota, joo. Mitäs mun myöntä piti sanoa? Että valokuvasta huomenna ainakin tulee, ja videota varmaankin. Tuota, näitä videopätkiä eri osioita, ja teen niistä yhden pitkän videon tietysti, tai teen sitä kahdessa osassa, mutta kuitenkin tuota, mutta ihan mukava tulla tänne taas lomalle, vaikka mun 2 viikkoa sitten 2 viikon lomalla. Nyt mä oon taas lomalla. Tai voiko sanoa tätä lomaksi, niin kuin kuskin keikka pidemmällä versiona. Mutta joo, muut nukkuu ja tuota, mä oon tässä vielä hereille. Odotan iltalääkkeen vaikutusta. Puhelin tuossa pirisikin ja sitten voi katsoa, että kuolettu viesti. Tai mä melkein tiedän jo, mutta ei sitä koskaan tiedä, jos on joku toinen. Hampurilaisen tosiaankin perin tuossa, kun ostettiin tuota
missä me oltiin käyty hakemassa niin hampurilla itselle. Ja raskaan sitten siihen tuli valkosipulitippi, niin mä syön ne varmaan aamulla aamupalaksi. Mutta kohta nostan nuo dippiä ja raskaiset kaappiin. Että ne tuossa pöydällä lämpinä pilalla. Niitä sitten varmaan pystyy syödä aamulla, kun on se syön tai jotain tuosta. Mutta ihan piru hyvä mökki tästä. Mä voisin huomenna videokuvata tätä mökkiä eritellä tätä näin. Ja vähän tätä ympäristöä. Ja positiivisin mieli otan tämän ensi viikon vastaan. Ja tämä reissu on siis, mikä aloitti tänään. Ja tätä nyt ollaan hyvissä ollut. Ja tavaraa nyt, vaatteita nyt tuli, kun sanoinkin tuossa aikaisemmin, että aika paljon, mutta oppinut siihen, että milloin ottaa enemmän liikaa vaatteita kuin liian vähän. Että se on vähän pahaa, jos on liian vähän, niin sä et olosuhteet tulee vastaan kasvoja, niin se onkin vähän pahempi homma sitten. Että on vaikka minkälaista vaatetta, mutta tärkeimmät aarteet niin oli tuo valokuvausvehkeet ja valokuvaustarvikkeet. Tosiaankin Oulusta hain fotonistikin, että nuo valokuvaushanskat ja uuden muistikortti, mihinkä tämä video tulee. Se on yksi terabitin muistikortti, eli isoin, mitä mä saan tähän. Siksi hommasin, kun joulukuussa tulee Patlepistin kaksi keikkaa. Toinen on Jyväskylän Lutakosa. Seinäjoen rytmikorjaamalla ne piti saada kunnon muistikortti sinne. Ja sitten kans joulukuussa itse asiassa tulee Sixtinan Aasi Kaustisen hotelli Kaustiseen. Ja mä menen sinne valokuvaan ja pitäisi sinne ja ottaa videota. Tähän muuta. Että saa olla kunnon muistikortti nyt. Ja Tulla vähän hiljempaa puhua. Toivottavasti tästä puhasta saa selvää, kun mä pistin täydellä, kun normaali äänellä puhuu, että mun nukkuu. Kuulraus kuuluu kahdesta huoneesta. Mutta tosiaankin oli aika suuri pettymys tuo fotonistikin. Asiakaspalvelu oli aivan paskaa ja ja mä luulin, että se fotonortikin verkkokauppa tai niin tuo kauppa tuolla Oulussa Livingan tullisaan. Luulin, että se oli semmoinen, missä on hyllyjä, missä on eri tuotteita, verkkohyllyissä. Että voi selailla ja kierrellä ja kaella niitä tuotteita. Ei siellä ollut mitään. Se oli vähän niin kuin tehasmyymällä, että yksi iso tiski ja ihan muutamia myyntituotteita siinä alkuseinällä, seinän vieressä ja niin kuin seinällä muutenkin yleensä. Mutta kaikki mitä halusit, niin piti sanoa sen tiskille ja ne tuli se hakija. Mulla oli tosiaankin se 300 € käteisenä, niin se ei käynyt, niin se vähän sotki tosiaankin, se sotki aika pahastikin kuvioita. Ja rahat jäi käteen, mutta tili meni tyhjäksi melkein, että 10 € jäi, mutta nyt mulla on 310 €, että se pitäisi pärjätä tällä viikolla. No onneksi ensi viikko. Ensi viikolla kuitenkin mä saan 40, keskiviikkona 20 ja perjantaina 20. Jos on mahdollista, niin mä ensi viikolla tilaan Patlepistin liput rytmikorjaamolle ja Jyväskylä. No sitten valmiiksi tilattu. Saas vähän sitäkin heikuttaa sitten vaikka videolla tai Facebookissa. Tämä video tulee Facebookiin yhteisöön rokkarielämään. Sitten on media moniosaaja Jorgen Huus, rokkari mikä onkaan. Ja löytyy kuitenkin sieltä varmasti. Ja mitä olette mieltä? Että mä löysin semmoisen kun saa pomolla istumassa eilen illalla, niin toisessa iltalla.
että tuota, semmoisen huomiotarraan, mitä on omalla tekstillä, niin jos rupiasi, niin tuota, jos ottaisi pari rullaa tuota, semmoista teipirullaa, missä niin on huomioväri ja oma teksti ja rokkari 1989 ja Insta ja YouTube ja Facebook, niin ottaisi semmoinen vähän niin mainontaa, vai miten tämä itseensä mainostaminen on itse asiassa kaikista parhaita, jos some ei riitä, että niin kuin vähän tämmöistä niin kuin konkreettista tuotteita, että mikä se olisi. Että. Ja hintapolitiikka kuitenkin ei ole mikään päätä huimaa, vaan että kuitenkin että jotain saa, mutta pitäisi saada vähän enemmän seuraa ja sun muita. Muita, mutta siellä on muuten ulkona sataa sen verran, että kuuluu kauhean ropina, että kun mä olisin kuulta, mistä tuo kuuluu, mä olisin, että se on ilmastoitunut se kuuluu sarja, että tämä on synkkää nyt, mutta mä en tiedä, onko se kaamus täällä alkomassa vai onko se alkanut jo. Kun ajattelin, että se oli jotain 5-6 vai 7, niin se oli pirun pimiä ja tuota kerti ja kaareltiin, niin voisi olla niin saakeliin pimiä. Sitten tarvii lisää valoja oikeasti käyttää, tai lisää valoa. Se on yksi vaan, kun mehän ei olla täällä mun korolalla, missä on 4 lisävaloa, pureluksille 4 lisävaloja. Se jäi tuota mun työpaikan pihalle säilöön, että se on turvallisempi paikka siellä kuin tuota, oma piha. Ja tuota, mutta menossa mukana on täällä patlepiisti. Kuuntelin tuossa tulomatkalla tänne, niin patlepiisti ja muutamaa biisejä ja koko ajan pyörii niin kuin battlebeasti tuota. Kuuntelin vähän niin kuin muut tykkää minus 100%, niin mä tykkään plus 1000% siitä. Niin. Kyllä se on aina, kun se kuuntelee sitä battlebeastiä. Niin. Voi Venäjä, tai mitä hittoa sitä sanoisi. Se menee väkisin niin kuin jalalle, ja tiedätkö päätä tekee tämmöistä liikettä. On niin kuin tosi menevää ja semmoista tosi niin kuin se iskee tuonne jotain, se iskee mulle muun niin kuin niin syvälle. Se menee niin kuin sieluun asti ihan niin kuin kerralla. Noora louhimon tuolta ääniä. Voi vittu. Tuota. Ja niitä joulukuuta odotellessa, että ensimmäinen keikka on itsenäisyyspäivänä kuin 5. päivä. Ja paras mahdollinen lopetus itsenäisyyspäivälle, kun se keikka. Ja sitten on 9. päivä on toisessa paikassa, että mä menen sinnekin. No vähän niin kuin mun entisaikaiset joululahjat itselle. Mutta tässä olisi tämä video. Seuraava olisi jotain odotellessa. Seuraava osiota odotellessa.